siin samamoodi, mis seis on, on vaja servi üle hoida lihtsalt. Jälle ei ole mingit. Miks nii sama jalutab ringi? Miks? Võidke mängus ennast. Kui üksi jääd, siis võtad diagonaali püüad ja hüppa piiri seal. Pika võriti. Ja kui pikk ees on, siis on kohe seal Stein kõrval juures. Mirko samamoodi. Tavai läks. Tavai, tavai! Ootams!
Maailmassa 2015 on saatu palkintojen jaolle asti. Ja ensimmäisenä meitä tulee tervehtimään Päivi Harri, tapahtuman päällikkö Lentopalloliitossa. Tapahtuman päällikkö. Ja seuraavaksi meitä tulee Katariina Järvinen, Vaasan kiistosta paikallispäällikkö. Annetaan Katalle aplodit. Miltä tuntuu? Hyvältä! Menikö pelit hyvin? Ilmeisesti, kun olette jaksanut tulla tähän loppuhuipennukseen palkintojen jakoon. Ensin kaikkia poverit. Osallistuneita joukkueita, että olette tänne tullut, vaikka sää on ollut välillä, mitä on, niin, mutta riemu on näkynyt joka kentältä. Se on se tärkein asia. Tässä on nämä palkintojen jakoa. Toivoisin, että teillä on turvallinen kotimatka, kun te lähdette täältä. Ja jokaisen joukkueen, jokainen pelaaja on tehnyt parhaansa. Se on tärkein asia tässä. Tässä vaiheessa haluan myös toivottaa Hämeenlinnaa ensi vuoden isäisänälle onnea ja menestystä valmisteluissa sekä turnauksen tapahtuman aikana. Jaksamista. Luovutan hänelle pillin, Harille, ensi vuoden sellainen kapula ensi vuoden järjestäjälle, joka perinteisesti noudattaen. Lentopalloliitto. Näin siellä tuuletellaan hienosti kameroille. Oikein hienoa. Siinä nytten voittajille. Näin voittajat on palkittu. Hienoa. Ja näin otettiin valokuvat ja hienot tuuletukset. Näin kiitoksia. Ja sitten joukkueet aina tästä palkintojen jaosta, niin poistuminen lähdette niinku omaan vasempaan.